Olen Ella Ritokangas ja työskentelen tällä hetkellä osaossa ohjaajana. Olen opiskellut osaossa palvelutyksikössä kansainvälisen liiketalouden perustutkinnon. Päädyin opiskelemaan osaan peruskoulun jälkeen. Minulla ei todellakaan ollut mitään hajua, mikä haluan olla isona. Yrittäjyys on kulkenut pitkään meidän suvussamme, joten liiketalous tuntui järkevältä vaihtoehdolta. Kävin tutustumassa kouluun ja pääsin osallistumaan KV-luokan oppitunneille. Minut otettiin tosi kivasti vastaan ja mulla jäi semmoinen tunne, että tänne mä haluan tulla opiskelemaan. Osaassa opiskelu oli mukavaa aikaa, mä tutustuin moniin uusiin ihmisiin, opin todella paljon uutta ja sain hyvät valmiudet työelämään. Valmistuttuani työllistyin kaupan alalle, työskentelin monipuolisissa työtehtävissä, jonka jälkeen halusin kokeilla vähän jotain erilaista. Pääsin toimistotyöhön ratkaisuasiantuntijan tehtäviin, jossa olin muutaman vuoden. Tämän jälkeen toimin hetken palkanlaskijana, ennen kuin pääsin sitten tänne osaalle töihin. Olen osa-alumni, koska haluan kertoa oman uratarinani. Osao. Kaikki on mahdollista.